Opettajan nimi on Martti Hahtola. Hän oli mun biologian opettaja 7-9 luokka muistaakseni, eli yläasteella. Ja pahamaineinen Karakallion koulu Espoossa 80-luvun alussa, että siellä oli aika hurjia juttuja ja jostain syystä sinne oli aika paljon tällaisia vähän vaikeita tapauksia päätynyt. Ja Martti oli sitten, kun tätä asiaa nyt muistelin, niin hän oli aika monelle sellainen turvallinen, tosi aktiivinen, inspiroiva henkilö ja voisin sanoa, että ehkä hänen takia on nykyään ja siitä lähtien oikeastaan ollut sellainen luontoon sellainen suhde, että mähän viihdyn hirveästi metsässä ja hän oli sellainen, että hän otti hoiviinsa ja jalkaannutti meidät ja meillä oli tämmöinen aktiivisesti toimiva luontokerho-otus. Käytiin laskemassa lintuja talvisin ja kerättiin rahaa keräämällä sanomalehtiä koululle, joka oli silloin aika hieno juttu, että sellaisetkin ei ollut varaa lähteä matkalle. Me käytiin Gotlannissa, Oulussa katsomassa lintuja Ahvenanmaalla. Ja kyllä mä luulen, että hänen takia niin kuin muotoutui sellainen, että luonnosta on tullut tärkeä ja niin kuin nykypäivänä tosi niin kuin ehkä vieläkin tärkeämpi.